Remember, if you don't touch it, it shouldn't have any problem. Yeah, okay. I'm gonna take him home. Cool, man. Yeah. Oh. Ei nappaa, äsken yksi mies nappaa jo. Vitun lähellä, missä me vaan tuli tosta. Oota, älä nyt meistä lähellä. Älä lähellä, se nappaa se, tiiätkö? Ei, tää on oikeesti, tää on lentokaveri. Mä en halua niinku pois. Saa video. Tää on mun lemmi. Mä ottaisin jo vielä apinen. Hey, my friend. Sellainen, kun puhettais molemmat samalla levillä täältä. Mihin? Niin, mieti. Okei, hän tää. Ai.